Taas uusi kiinalainen sähköautomerkki. Miksi näistä pitäisi enää edes välittää? Tää yksilö on GAC Aion V ja se on uusin sähköautomerkki ja sähköautomalli Suomen markkinoilla. Kyseessähän on melkein sentilleen ID4 kokoinen, vähän kuutiomainen, keskikokoinen katumaasturi, eli just sellainen auto, mistä suomalaiset tykkää. Aion V:stä löytyy 75 kWh LFP-akku ja entäs ne hinnat? No, alkaen 36 000 euroa ja tää parempi luxury-versio on 39 tonnia. Ja se hinta on se, minkä takia tästä pitäisi välittää. GAC on itse asiassa koko Euroopan automarkkinoilla aika uusi merkki, nimittäin tämä Aion V on heidän ensimmäinen malli, mitä he tuo Eurooppaan. Ja itse asiassa vaan 3 maahan, joista yksi on Suomi, joten ollaan kerrankin jossain melkein ensimmäisiä. Autoahan maahan tuo Inchcape, joka tunnetaan muun muassa Xpengin maahantuonnista kuin myös Mazdan ja Jaguar Land Roverin maahantuonnista. Ja mahdollisia ostajia rauhoitellaan myös sillä, että autossa on siis 8 vuoden takuu. Autohan on aika kuutiomainen ja aika isokin, joten käydään nopeasti läpi noi tilat ja aloitetaan takaluukusta. Ja avataan takaluukku. Se on sähköinen, mikä on ihan kiva. Aika hidas kyllä aukeamaan, mutta sähköinen silti. Ja takakontti tässä autossa on ihan kivan kokonen. Täällä on välipohja, mikä on tosi muokattavissa. Et sen voi nostaa tuohon aika ylös, voi laittaa tänne alas ja sitten vielä tuolta välipohjan altahan löytyy yllättävän paljon tilaa. Pituussuunnassa kuitenkaan ei ole hirveän pitkä tää takaluukku ja takakontti, eli häviää esimerkiksi kyllä sille ID4 takakontin tilassa. Mutta se paikka, missä sitä tilaa sitten löytyy, no sehän on toi takapenkki, joten mennään tsekkaa se. Sitten avataan ovet näistä aivopeli-oven kahvoista, mä palaan näihin vielä myöhemmin. Mutta kun tänne istahtaa, niin huomaa mihin se tila, mikä me menetettiin tuolta takakontista, että mihin se menee. Se menee tänne takapenkeille. Nimittäin täällä tilaa on... Mä en ole löytänyt montaa autoa, missä on yhtä hyvät tilat takapenkillä tai jopa enemmän kuin ID4, mutta tää on yksi niistä. Etupenkki on asetettu erittäin taakse ja mulla on silti aivan tuhoton määrä tilaa. Reisitukea voisi olla ehkä vähän enemmän, mutta mä saan mun jalat tosi suoraksi tänne, niin sit se tukee reisiä. Pään puolesta ei ole mitään ongelmaa. Siis mulla on 2 nyrkillistä päätilaa, eli sen puolesta hyvä. Ja sittenhän tässä tulee tällaisia pieniä lisäominaisuuksia, kuten pöytä. Ja tää ei oo mikään rimpulapöytä, vaan tää on oikeesti aika hyvä. Toki tää pöytä tulee ainoastaan toiseen penkkiin. Se ei ole tuolla kuskin penkin takana. Eli jos on 2 lasta, niin sitten pitää valkata, että kumpi on lemppari. Ja tämä pöytä tulee myös ainoastaan siihen parempaan varustelutasoon, eli luxuryin. Takapenkkejä voi myös kaataa jonkin verran taaksepäin, jos haluaa vielä enemmän sellaisen rennon istuma-asennon. Nämä takapenkit on myös lämmitetyt, mutta yksi miinuspuoli on se, että näitä penkkejä, siis sitä lämmitystä ei saa laitettu päälle täältä mistään nappulasta, vaan se pitää tehdä tuolta etupenkiltä näytöltä. Mutta siirrytään etupenkille. Ja kun istutaan etupenkille, penkki menee easy entryin kivasti ja päästään tähän istumaan, niin ensivaikutelmat on kyllä aika huikeet, varsinkin kun puhutaan alle 40 tonnia autosta. Materiaalit periaatteessa kaikkialla mihin kosket on pehmeätä keinonahkaa, todella hyvät materiaalit, siis kaikkialle mihin kosket. Penkit autossa on itse asiassa yllättävän hyvät. Penkeissä on muistipaikat ja sähkösäädöt, ihan kiva. Yksi miinus on se, että penkin alaosassa ei ole tilttiä, eli penkin kulmaa ei voi kääntää, mikä tarkoittaa, että reisituen saaminen taas näillä etupenkeilläkin on vähän vaikeeta. Penkeistä löytyy myös tietysti lämmitys, löytyy jäähdytys sekä tässä luxury-versiossa myös hieronta. Ja pitää mainita, että se on kyllä ihan hyvä hieronta myös. Ratti on mukavan kokoinen, nappuloita siinä on aika vähän, eli 4 kappaletta nappuloita ja sitten 2 rullaa, aika teslamaiset, mutta toimiva, ei ole mitään haptisia nappuloita. Vaihteen vaihtaja löytyy täältä oikeasta viiksestä ja vasemmasta viiksestä löytyy sitten pyyhkiät ja kaikki muu.
Ratin takaa löytyy pieni näyttö, mikä on ihan kiva, ja sitä saa myös vähän muokattua, että sinne saa kartan, sinne saa musiikin näkyviin, sinne saa kulutusmittarin näkyviin. Ihan kiva. Keskinäyttö tietysti löytyy sitten tästä keskeltä, ja siellähän suurin osa kaikista kontrolleista on. Nappuloitahan ei muualta hirveästi kyllä löydy. Ei itse asiassa yhtään kappaletta paitsi ratista. Joten suurin osa periaatteessa kaikki muutokset tehdään täältä keskinäytöstä. Tässä on alapalkki, mikä on aina näkyvissä, josta sitten saa vaihdettua vaikka tuuletusta tai ilmastointia muutenkin. Sekä penkit saa laitettua täältä lämmitykseen. Ainut miinus on ehkä se, että ne on kuitenkin täällä valikoissa. Et ei ole suoraan vaan nappulaa tästä, mistä painaa vaikka penkin lämmitystä päälle. Sen lisäksi löytyy yksi langaton laturi, mikä on 50 wattinen, se on nopea ja tässä on hyvä tuuletus, eli puhelin ei lähde ylikuumenemaan. Löytyy 2 mukipidikettä, mikä on ihan kivat. Ja sitten löytyy tämän luxury-mallin se niin sanottu party trick. Eli täällä on jääkaappi. Täällä on tällainen ihan kiva määrä tilaa, mihin saa mahtumaan ruokaa tai juomaa. Ja sitä jääkaappia säädetään täältä näytöstä ja sen voi laittaa jopa niinkin kylmäksi kuin -15 astetta, eli jäätelö pysyy jäässä. Sitten voi laittaa perus jääkaappivaihtoehtoon, missä on 0-20 välillä vaikka toi 4 astetta, mitä jääkaapit nyt yleensä on. Ja sitten löytyy lämmitys, eli voit laittaa 35 astetta 50 asteeseen saakka jopa. Yksi asia, mikä pitää mainita, tosi kiva on, että täällä on asetus, että sä voit laittaa kuinka monta tuntia sen jälkeen, kun auto sammutetaan, niin tuo jääkaappi pysyy vielä päällä. Tää on harvinaisen hauska ominaisuus, mutta myös oikeasti ihan käytännöllinen. Ja tämän jälkeen on kyllä vähän ihmetellyt, että minkä takia enemmän autoissa ei ole tällaisia. Mutta puhutaan sitten tästä keskinäytöstä, nimittäin tässä on aika paljon asioita. Ihan aluksi pitää avoimuuden nimissä sanoa, näitä autoja ei ole vielä luovutettu asiakkaille yhtään kappaletta. Se tapahtuu vasta noin 4-5 viikon päästä. Eli autossa on tällä hetkellä niin sanottu esisofta. Eli auton käyttöjärjestelmä ei ole vielä siinä versiossa, mitä odotetaan, että asiakkaille luovutetaan. Ja sen huomaa siitä, että täällä puuttuu vielä vähän ominaisuuksia. Hyvänä esimerkkinä on se, että autosta löytyy tällä hetkellä Apple CarPlay. Android-autoa ei ole vielä. CarPlay toimii langalla tai langattomasti, mutta mä ainakin huomasin, että siinä langattomassa CarPlayssa oli vielä aika paljon ongelmia, että se ei välillä vaan yhdistänyt puhelimeen, niin ainakin se toimii tuolla langalla. Mutta jälleen kerran, softa on vielä vähän keskeneräinen. Sen lisäksi löytyy hauskoja juttuja, kuten esimerkiksi se, että täällä mun näytössä ei näy akun prosenttitasoa. Ja itse asiassa mä joudun sukeltamaan tänne valikoihin, että mä löydän sen jostain, että kuinka monta prosenttia mulla on akkua. Mutta kuulemma sekin on tulossa sitten uudessa softaversiossa. Karttanavigointi tästä löytyy ja se on ihan ok. Se kyllä löytää kohteeseen ja osaa kertoa akun määrän, kuinka paljon sulla on siellä. Se ei kerro itse asiassa prosenttia, vaan se kertoo kuinka monta kilometriä sulla on akkua jäljellä. Taas, en ymmärrä miksi. Osaa myös laittaa latauspysähdykset, eli ihan hyvä latauskartat, että mitä niin kuin latureita löytyy kartasta, niin ei ole kyllä kauhean hyvin ajan tasalla, se pitää sanoa. Muuten auton käyttöjärjestelmähän toimii ihan hyvin. En oo huomannut, että olisi hidastellut missään vaiheessa. Pyörii kyllä ihan sulavasti. Valikoita on kyllä todella paljon. Ja jotkut yleisetkin asiat saattaa olla aika piilotettuna tänne valikoihin. Sen lisäksi huomaa, että on kyllä aika aikaisessa vaiheessa oleva softa. Englannin kielen käännökset ei ole ihan täydellisiä. Esimerkiksi kaikissa vaihtoehdoissa, missä on pois päältä ja sitten jotain vaihtoehtoja, niin se pois päältä eli none tai 0 tai 0 on close. Ja hei muuten, nämä ovenkahvat. Tähän huomaatte, että nämä on tällaiset, mutta se ei hyppää tälleen auki silloin, kun avaa auton ovet. Niin kuin yleensä autoissa se tekee. No, sen pitäisi, mutta sekin vaatii itse asiassa softapäivityksen, että se alkaa toimimaan, koska tällä hetkellä se ei toimi. Mutta se siitä softasta, koska ymmärrän, softa toki myös tukee otapäivityksiä ja niitä kuulemma ihan tulee. Eli oletan, että monet näistä asioista korjaantuu jo ennen kuin näitä autoja edes aletaan luovuttamaan asiakkaille. Mutta pidemmittä puheitta, lähdetään liikkeelle ja katsotaan millainen tämä autoa ajaa. Ja tässä kohtaa me nyt löydetään itsemme tästä Ionin ratista moottoritiellä. Ja
Mulla on tässä niinku ajoavustin, joka pitää mut täysin toimivasti tässä kaistan keskellä. Ei siitä siis hirveän valitettavaa. Jonkin verran se kyllä tykkää sanoa, että pidä ratista kiinni, mutta se nyt on ihan kaikissa autoissa. Melun puolesta se ei tavallaan ole ihan sitä samaa tasoa kuin mitä tää sisusta muuten voisi viestiä tästä auton niinku laadusta. Mut sit kun katsotaan taas hintalappua, niin se melu on ihan niinku täysin oletettavalla tasolla. Eli ei tää niinku erityisen kova ääninen ole, huomattavasti myös kalliimpia on autoja, mitkä on kova äänisempiä, mutta hiljaiseksi mä en myöskään tätä varsinaisesti luokittelisi. Hiukan sitä auttaa, kun laittaa tämän lasikaton kankaan kiinni, mutta ei sekään nyt mikään hopealuoti ole. Autohan on vain ja ainoastaan etuvetoinen, mutta siitä huolimatta, vaikka kuinka laitetaan tallaa pohjaan, niin pakko sanoa, että hämmästyttävän vähän sitä mitenkään ratissa tuntee. Tää ei puske yhtään mihinkään suuntaan. Kevyt niijaus, joka viestii jonkin verran löysästä alustasta, joka on hyvä tämmöiseen niin kuin arkiautoon, mutta ei tippaakaan ole minkään näköistä vetoa vasempaan oikeaan. Eli siis hämmästyttävän näkymätön etuveto. Semmoinen miinus tässä autossa on, että kun laki pakottaa tuon, että pitää ylinopeudesta varoittaa aina, kun auto käynnistetään uudestaan, niin se varoitus menee päälle, niin sen pois laittaminen, no se on muutaman minun takana. Ja se on vähän hidas. Ja minkäännäköistä pikakomentoa siihen ei ole. Eli se on vähän hidasta. Se on siis täysin mahdollista, ehkä jopa todennäköistä, että tämä asia tulisi helpommaksi jonkun ohjelmistopäivityksen myötä. Minkäännäköistä mainintaa siitä ei vielä ole, mutta jos tätä tulevaisuudessa katsot, niin kysyisin ehkä uudestaan myyjältä, että onko tähän asiaan tullut muutosta. Pohjimmiltaan mitä tähän auton niin kuin ajokokemukseen tulee, niin tämä suoraan vaikuttaa huomattavasti kalliimmalta autolta. Kun mä ensimmäistä kertaa tulin tätä autoa ajamaan, mä menin suoraan motorille ja mä vaan totesin, että siis eihän, tää tuntuu todella vakaalta. Tää tuntuu todella niin kuin varmalta. Tää siis niin kaukana huterasta kuin auto voi olla. Eli selkeästi premiumin niin kuin tuntuma tässä perseessä ja käsissä. Regeni tässä autossa on jokseenkin käännetyissä valikoissa säädettävä heikko tai medium tai sitten eri valikosta löytyvä niin kuin Power Save vai mikä se nyt on nimeltään, jossa on sitten vähän vahvempi regeni vielä, mutta minkäännäköistä yhden pohjimen ajoa tässä autossa ei tällä hetkellä ole. Semmoinen tässä voimalinjasta on myös sanottavissa, että jo tällä esituotanto-ohjelmistolla, joka voi tämmöiseen asiaan oikeasti vaikuttaa, niin myös kulutus on todella järkevä. Eli siis ihan moottoritietä kun ajaa Turku-Helsinki välillä tämmöisellä syyskelillä, niin kulutus on siinä 20 tienoilla. Kaupunkiympäristössä kulutus on sen 15-18, tietenkin riippuu aina olosuhteista. Mutta tämän kokoiseksi autoksi todella järkevä kulutus, joka myös tietenkin sitten edesauttaa sitä, että sillä akulla pääsee pidemmälle. Itse asiassa mitä tulee tähän pidemmälle pääsemiseen, niin periaatteessa myös latausnopeus tässä autossa pitäisi olla tosi passeli, 180 kilowattia. Ja tällä hetkellä me ollaan pysähtyneenä laturille. Me tultiin laturille sille, että meillä oli noin 25 pinnaa akkua, kun se tarkistettiin tuolta jostain softa syöväreistä. Ja latauskäyrä on vähän hassun näköinen. Se vetää siitä 120 kilowattia tasaa, sitten se yhtäkkiä hyppää vähän 100 kilowattia ja nyt ollaankin 130 vedetään. Akun taso on tällä hetkellä 47,7%. Ja edelleen 130 kilowattia meille tulee. Miska, mitä just tapahtui? Meillä on nyt 54 pinnaa ladattu ja nyt yhtäkkiä me otetaan 158 kilowattia. Tää on siis ensinnäkin harvinaista, että todennäköisesti selitään sillä, että tämä akku on lämmennyt tässä ladatessa. Mutta se, että 55% edes tulee niin kuin näin lähellä edes teoreettista maksimia, on aika harvinaista. Se on aika hyvä. Joo. Lataus tässä autossa ainakin niin kuin vaikuttaa siltä, että on hyvä. Ai on vai? Kaikin puolin, mitä Ionista jäi mulle mieleen, on se, että se on melkein jokaisessa kategoriassa parempi kuin mä odotin. Vaikka automerkki on uusi, niin asiat vaikuttaa olevan ihan hyvin suunniteltu ja toteutettu.
Sellaisia pieniä asioita vielä pitää mainita. Inchcape toimii tällä hetkellä, siellä on liikkeitä ainoastaan pääkaupunkiseudulla, eli autoja saa tällä hetkellä vaikka huollettua vaan PK-seudulla, mutta tämä on kuulemma asia, jota yritetään parantaa mahdollisimman nopeasti. Kaikin puolin tämä Aion V yllätti mut aika suuresti. Ja tässä hintaluokassa, missä tämä auto pyörii, eli 36-39 tonnia, se on tosi kilpailtu hintaluokka, mutta tämä auto tarjoaa yllättävän paljon. Se tarjoaa todella hyvän sisustan, hyvän ajokokemuksen ja vielä päälle todella kilpailukykyisen sähköautoalustan melko suurella akulla. Eli pitää myöntää, en ole yhtään surullinen siitä, että saatiin taas yksi uusi kiinalainen sähköautomerkki. Tää on yllättävän hyvä ja mä veikkaan, että tää kyllä löytää asiakkaansa Suomessa. Eipä meillä muuta. Me jäädään innolla seuraamaan, että miten GAC Suomessa kehittyy. Ja jos tykkäsit videosta, heitä tykkäys, jaa kaverille, jota mahdollisesti voisi kiinnostaa tää auto. Ja me nähdään seuraavassa videossa. Se olisi moro!